etsinpäs karkku luokkaretkeltä. Leiriidytään tähän. Minä kerkään näissä polttoita. Onneksi päästiin sitten luokkaretkeltä karkuun. Niinpä, mutta minne se yksi jäi? Me saattiin tuolta, mä vetin täältä. Kaverit! Ketä sä? Kuka sinä olet? Metsästäjä. Minun kaverin ohkas, voitko sinä auttaa? Ok, mennään. Apua! Apua! Ottakaa heinää! Ottakaa vielä heinää! Kaveri! Kaveri! Ei olisi kannattanut karata luokkaretkeltä. Ei niin. Minulla on niin paljon vankeja. Mitäköhän tekisi niillä? Söisiköhän ne suihini? Taas sinä olet ilkeä ollut. Varmaan eilenkin. Nyt lähetään ja heti. Hei, katsokaa. Se ei olisi enää siinä. Ei niin. Etsitään muut retkiläiset. Joo.